Tervetuloa uuden videon pariin. Mä tässä liimailin pyörään tarroi. Ja tuli mieleen, että mä voisin tehdä tästäkin semmosen pienen opetusvideon, jos jotain kiinnostaa. Eli vähän, että miten mä liimaan ainakin tarrat pyöriin. Se tuntuu, että se on tosi monelle vaikea juttu ja ei onnistu mitenkään, niin mä voin vähän näyttää tipsejä siihen. Ja tosiaan niin. Tietysti ainahan on suositeltava, että ne liimataan uusiin muoveihin, niin siihen naarmuja ja. Mutta no mä liimasin toiseen pyörään nyt, siinä on uudet muovit. Uudesta muoveista niin aina täytyy putsata breakliinillä rasva pois, että se pysyy se tarra. Jos liimaat uuteen muoviin, mikä on tullut jostain tehtaalta, niin niissä voi olla jotain rasvaa, että tämmöistä jäänyt, niin se ei liimaannut kunnolla, se tarras lähtee aika nopeasti irti. Sitten noissakin on eroja kyllä niinku breakliinissä, että mullakin on, itse asiassa mä näytän jotain tämmöstä jarrucleaneria, niin ei lähde samalla lailla toi rasvalika pois kuin esimerkiksi Vyrtin breakliinillä tai puhdistuspreillä, mikä se on siellä nimeltään. Siinäkin vaikuttaa, että on hyvä breakliini, mikä irrottaa oikeasti sen lian. Sitten on kaikkia tämmösiä, joku IPA-cleaneri, Pro-cleani ja tämmöstä. Mutta toi Vyrtin ihan jarru-cleaneri toimii ainakin pirun hyvin. Näistä tulee ihan, tässä mä oon koittanut putsata, niin täällä on vielä vähän jäämiä. Mutta siis sit pitäisi tulla semmonen vähän mattapintainen siitä muovista, kun sä putsaat se. Eli breakliinia ja sitten jollain puhtaalla paperilla niin pyyhkii ne pois. Mutta joo. Nyt mä vielä liimailen mun tähän toiseen pyörään, niin tässä on käytetyt muovit, niin mä liimaan niihin nyt myöskin uudet tarrat. Näissä tietysti, kun näissä on ollut tarrat aina uudestaan asti päällä, niin siellä on puhdas muovi alla, mihin se kyllä liimautuu hyvin. Mutta jos on niin kun käytetyt muovit, missä ei ollut ikinä tarroja, niin niissä ei pysy kyllä tarrat hyvin kiinni, koska niissä on naarmuja. Sieltä välistä pääsee kaikki liikaa ja muu vesi sinne väliin lähtee tosi nopeasti pois. Sitten jos on käytetyt muovit, missä on tarrat, niin kannattaa kuumalla puhaltimella vähän lämmittää, niin se lähtee mukavemmin pois. Nyt on tarra lämmitetty, niin tuolta kun otetaan kulmasta irti, niin ne lähtee aika nätisti. Sitten nyt kun tää on lämmitetty vielä, niin tästä ei jää myöskään tätä vanhaa tarraliimaa noihin kiinni niin herkästi. Että jos sä revit kylmästä muovista kylmän tarran irti, niin se repeilee, että se jää se vanha liima siihen muoviin kiinni. Nyt kun sä lämmität sitä tarraa, niin se lähtee paljon jouhemmin tähänkään. Niin kun ei juurikaan jäänyt mitään tuohon vanhoja jäämiä. Tämä siis revin kylmänä nää, tai mä en lämmittänyt ollenkaan, niin tosta näkeen siihen jää tolleen noita tarrajäämiä. Niin niitä joutuu sitten hinkkaa jollain tommosella breakliinillä tai jollain. Tää IPA-cleaneri on tosi hyvä aine siihen tarrojen niin kun, tai ton vanhan liimajäämän poistoon. Se irrottaa hyvin sen liimajäämä, mutta sitten breakliini on sitten mun mielestä parempi taas siihen niitä puhdistamiset. Sitten tulee sellainen mattapinta ja se poistaa tosi hyvin kaiken rasvan siitä. Tosta nähdään nytten, että tohon ei jäänyt yhtään mitään liimajäämiä, kun mä lämmitin sitä tarraa. Eli se kannattaa lämmittää se vanha tarra, jos on siis, jos liimaat on käytettyihin muoveihin, missä on tarrat jo. Mut joo, nyt mä putsaan noin seuraavaksi tällaisella tavaralla. We'll be right back.
No niin, nyt on liimattu kaikki tarrat. Kun sä alat liimaan tarraa, niin yleensä näissä on, tarrassa on päällä semmonen suojamuovi tossa. Niin mä ite ainakin tykkään sen repiä irti ennen kuin mä liimaan tän tarran, koska se jäykistää sitä tarraa tosi paljon se muovi, niin se on vaikea venyttää tohon hyvin, jos on vähäkään tämmöset niin kun, esimerkiksi kun mietitään vaikka tämmösiä paikkoja, missä on tämmönen muoto tässä muovissa, tai samoin myöskin nää, mitkä tälleen taittuu. Niin se on huomattavasti helpompi saada se tarra tohon ilman mitään ilmakuplia, kun sä revit sen suojamuovin pois päältä. Ja sitten sit kun sä lähdet liimaan tarraa, mistäkään mä näytän. Mä näytän vaikka etulokarista. Etulokarin tarrassa niin kannattaa aloittaa sieltä päästä. Tää on eka tarra, mikä liimataan. Sen jälkeen vaikka toi tarra. Ja sit viimeisenä nämä sivulle tulevat. Niin sit sä aloitat sen niin, että katsot tästä, että menee noi väritykset vaikka kohdalleen. Ja sitten täältä nää kohdalleen. Sit et paina sitä tarraa tuosta matkalta vielä niin kuin paikalleen. Vaan seuraavaksi painat täältä päästä sen tonne kulmaan. Ja katsot, että se menee niin kuin oikeaan linjaan tarra. Sen jälkeen sitä ruvetaan sitten liimaamaan siitä pikkuhiljaa niin, että se asettuu tonne muoviin hyvin, niin se menee niin kuin noitten ääriviivojen mukaan. Sama pätee kaikissa muoveissa, kun sä liimaat tarraa, niin kannattaa katsoa joku semmonen nämä ääripisteet ekana. Eli tästäkin, niin aloitat sen niin tästä, katsot vaikka ton reijän kohdalleen. Sen jälkeen katsotaan vaikka toi reikä kohdalleen ja sitten katsotaan vielä toi yläkulma, että se menee kohdalleen. Ja siinä kohtaa, kun ne on kohdallaan, niin sitten katsotaan, että ruvetaan painelemaan sitä tarraa siihen muovia vasten. Mutta sekin pitää kuitenkin muistaa, että sä et niin kun länttää sitä tarraa, niin kun, et länttää sitä vielä joka paikasta kunnolla kiinni. Vaan laitat sä sitten, kun se on katsottu ne pisteet kohdalleen, niin sä aloitat vaikka täältä päästä sen. Sä pistät tosta noin, rupeat liimaan sitä ja tänne pikkuhiljaa, niin sinne jää ilmakuplia. Eikä jää myöskään mitään ryppyjä. Ja sit se saattaa ihan pikkasen muuttua se viimeinen piste tuolta, kun sä rupeat liimaan sitä, mutta se ei pitäisi juurikaan hirveästi muuttua. Niin. Silloin kun sä otkat ne pisteet kohdalle ja joka kulman siitä, niin se ei starra menee niinku oikeaan asentoon siihen muoviin ja sitten lähdet jostain kulmasta painelemaan sitä tarraa niin, että sinne ei jää mitään ilmakuplia tai ryppyjä väliin. Joku käyttää jotain fairivettä tuossa, suihkuttaa tuohon alle, että se liukuu se tarra. Mutta mä itse tykkään taas ennemmin niin kun läntätä sen suoraan sen tarran, että siihen ei laita mitään väliin. Mä en oo... Itse joku auton ikkunat mä oon joskus kokeillut sillä, että mä oon tummennusteippiä kun laittanut, niin mä oon laittanut fairivettä. Sitä ei saakaan muuten, mutta tämmöiset mopon tarrat, niin mun mielestä nämä saa aika hyvin liimattua ilman mitään fairivesiä siellä välissä. Että se mä en tiedä kuinka se vaikuttaa sit sen niin kun liiman pitävyyteen, kuinka se kuivuu sieltä aina välistä pois. Mutta mä ainakin tykkään niin kun liimata suoraan tohon ilman mitään fairivesiä. Että se, että mustat ihan ekana, niin pre-cleanillä, hyvällä pre-cleanillä pyyhkiä noi tarrat, poistaa kaikki rasvat niistä. Ja kaikki, jos siinä on jotain likatäpliä tai muita. Sitten sen jälkeen tarrasta niin se suojakalvo pois. Ja sitten repiä tarrasta takapuolta se teippi auki ja sitten ruveta liimailemaan. Ja muistaa tosiaan ne, että katsoo ne äärikohdat noista muoveista, mihin sommittelee eka sen tarra. Ja sitten sen jälkeen rupeaa jostain kulmasta liimaamaan sitä. Sitten jos käy niin, että se sattuu menee vaikka se tarra vähän vinoon, niin nämä yleensä ainakin, no mitä mä oon näissä pyörissä käyttänyt, niin nämä tarrat kestää kyllä niin kuin repästä sen vaikka kerran pois, kunhan nyt ei ole vielä ihan täysin niin kuin liimattu, mutta sillä jos se on vaikka puoliväliin vähän niin kuin jynsätty kiinni, niin se kyllä kestää vielä repästä sitä irti ja asettaa uudestaan, että jos se näyttää, että se lähtee menee ihan vinoon. Että no mäkin yleensä vielä sitten, jos mä lähden liimaan sitä tarraa, niin mä oon asetellut sen, sanotaan vaikka täällä edelleen, tästä ne ääri noi reunukset kohdalleen, niin mä en lähde sitä heti ihan täältä
liimaa tai niin painelee, vaan mä aloitan sen painun jostain tästä tänne päin, niin silloin nämä jää nämä ulomakkohat niin kuin viimeisimmäksi, mitkä painellaan. Et jos käy niin, että se täytyy vielä asettaa uudestaan sitä tarraa, se repäsee irti, niin se lähtee vaan niin kuin, jos siitä lähtee jotain sieltä takapuolta se teippi, niin se lähtee vaan sitä keskeltä tarraa, koska toi tarrahan kun se lähtee irti, niin se lähtee jostain kulmasta irti. Niin kulmat kannattaa aina viimeisenä niin kuin painella tuota kunnolla kiinni, että jos sitä joutuu irrottaa sitä tarraa, niin ne tarrautuu vielä hyvin kiinni. Että sehän ei haittaa, että vaikka just tämmönen joku numerokilpikin, niin jos se on paineltuna sulla niin kuin, tai täältä jo ruvettu, täältä jo liimattu kunnolla, niin se ei haittaa, vaikka se joudutaan ottaa se vielä irti, se pysyy siinä silti, jos sä joudut uudestaan asettaa, että kunhan nää reunat on niin kuin vielä sillain, niitä ei ole vielä painettu kunnolla. Mut joo. Tosin kun meillä on tässä nämä tarrat liimattu, niin mä itse ainakin tykkää lämmittää ne vielä kunnolla. Joku lämmittää sillain maltillisesti, mutta nääkin, nää on Italiassa tehdyt tarrat, niin se huomaa, että talvella varsinkin, niin se materiaali ei ole niin hyvää, että se pysyisi niinku pakkasessa, niin sen takia mä lämmitän sen vielä, että se vähän jymähtää se teippi kiinni siihen. Ja mä lämmitän yleensä aika reilusti näitä omia tarroja. Tietysti sillä lailla maltillisesti, että sinne ei tuu mitään ilmakuplia hirveästi. Silloin lämmittäessä se huomaa, että jos siellä on pieni ilmakupla, niin se yleensä suurenee se kupla sen jälkeen, kun sä oot lämmittänyt sen. Niin sillä lailla maltillisesti, että jos huomaa, että jos rupeaa tulemaan kuplia, niin sit lopettaa lämmittämisen. Mutta kuitenkin sillä lailla, että se vähän sulaa se teippi siihen tarran ja muovin väliin, niin ne pysyy hyvin kiinni. Ja joo. Jostakin kannattaa olla myös tarkkana, että mistä tilaa niitä tarroja. Et Suomessakin on jotain firmoja. Mulla oli itse yksi tässä projekti, mihin mä asiakas oli itse hommannut tarrat. Ja mä näin, liimasin niitä. Niin mä en muista, mistä ne oli ostettu, mutta ei ollut niinku millään tavalla ulkokäyttöön tarkoitettu tarra. Ja se ei venynyt yhtään se tarra. Ja se tarramateriaali oli tosi huono, niin ne suurin piirtein lähti irti tässä jo, kun mä olin liimannut ne. Ja sitten ne oli ihan mahdottomat saada ilmakuplia ja ryppyjä, kun se ei tosiaan veny yhtään se tarra. Että se oli jotain ihan kivikovaa. Niin kannattaa olla tarkkana, että mistä tilaa noita tarroja, jos haluaa prätkään uudet tarrat hommata. Että ei kannata mitään niin kuin halvinta skeidaa ottaa niihin, koska ne ei pysy hirveän kauan. Ne ei myöskään kestä, kun nekin on jotain tosi ohutta teippiä, niin hankautuu heti puukki. Nyt vielä sitten loppuun, kun lämmitetään, niin mä voin vähän demonstroida. Eli mä laitan tän ainakin, mä laitan maksimiteholle nyt tälleen niin kuin nopeasti pieneltä etäisyydeltä. Tossa näkee heti, tohon rupeaa tulemaan pieni kupla. Siellä on luultavasti muovissa joku naarmu. Mutta sit kun se on vähän lämmitetty, niin sit painellaan vielä kunnolla nämä kaikki reunat tästä sormin, niin ne pysyy sitten. Tuolla on jotain välissä. Tässä. Mun tipsit tarrojen liimaukseen prätkää. Nyrkkisääntö se, että aina, tietysti ne kannattaa aina uusiin muoveihin liimata tarrat. Nytkin just huomaa, kun mä liimasin näihin käytettyihin, niin saattaa olla jossain joku pieni naarmu. Että jos se vanha tarra on vaikka kulunut puhki jostain, niin siellä voi olla siellä alla jotain naarmua tai muuta, niin sit sinne voi tulla vähän ilmakuplia, mutta tosi usein myös muovit on tosi kalliita näihin, niin tällä saa tosi freesin näköisen ihan pelkästään tarroilla, että ei ole pakko niin kuin aina vaihtaa näitä muoveja samalla, varsinkin just jos niissä on päällä ollut, niin kuin mullakin tässä oli vanhat tarrat päälle, niin repii ne pois, sitten kunnolla putsaa ne kaikki liimajäämät pois, hyvällä putsispreillä rasvat pois niistä muoveista. Sen jälkeen liimataan tarrat.
muistaa sen, että kun lähdet liimaan tarraa, niin tota, nämä pisteet siitä, mitkä tota, että justiinsa niin kuin tossakin muovissa, niin toi reikä, toi kulma kohalleen. Ja sitten kun ne on kohdallaan, niin sitten lähdetään pikkuhiljaa liimaan se niin kuin täältä näin ja sitten painellaan se niin kuin loppuun. Ja kulmat sitten viimeisimpänä niin kuin kunnolla painellaan, että jos sitä joutuu repäseen uudestaan irti ja asettaa uudestaan, niin se pysyy sitten jäsi tarra kiinni. Sitten kun se on kiinni se tarra, niin sitten kevyesti lämmittää niitä ja tota, ne pysyy silloin hyvin kiinni. Ja sitten on freesipeli taas, kun uudet tarrat pyörässä. Mut joo, tässä oli meikän vinkit tarrojen liimaukseen. Toivottavasti oli jollekin hyötyä. Ja jos jostain kumman syystä niin ei siltikään kiinnosta tai onnistu se tarrojen liimaus, niin te tiedätte kyllä, kuka niitä täällä liimailee sitten. Eli tänne saa tuoda pyörältä vaikka tarrojen liimaukseen. Mä kyllä ilomieli liimailen niitä ja teen ihan kaikki muutkin hommat näihin peleihin. Kommentoi tuonne alas, jos kiinnostaa tämmöiset pyörän huolto kautta tuunausvinkit tai remonttivinkit, niin voin tehdä lisää näitä tämmöisiä videoita, jos näistä jotain hyötyä jollekin. Kiitos kun katsoit videon, muista tilata kanava, tykkää videosta, se oli hyvä video. Näen tossa seuraavan videon parissa, moro!